No niin, se olisi kauppakassi video Seinäjoen Lidlistä ja Kapernaumin toimipisteestä ja ostoksille hintaa tuli 47 € ja 81 senttiä. Katsotaan mitä tuli ostettua näin lauantai-aamupäivän iloksi. Aloittaa vaikka täältä pussista. Tällainen pieni paketti kananmunia, onko tässä nyt sitten 6. En ihan hirveän kovaa kananmunia käyttämähän, niin ei viitti isompaa osta. Sitten riisipiirakkoja. Sitten töihin banaania 3 päivälle, eli 3 banaania. 2 pakettia raikkua. Ja tietenkin aina yritän suosin vähän suomalaista, niin kuin tässä raikussa pysty. Että kun 2 vaihtoehtoa, että on Pohjola-meijeri ja sitten sitä Milbonomaa, niin tuota noin. Sitten ostin Lidlin hammastahana. En tiedä, onko ikinä aikaisemmin ostin Lidlin hammastahana, mutta nyt ostin. Sitten 2 energiajuomaa niin sanotulle pahan päivän varalle. Ehkä nykyään tulee juotua 1 tai 2 tällaista tölkkiä kuukaudessa. Että ei sen enempää, kun yleensäkään mä en kahviakaan juo kuin aamusta vaan, että mun aamukahvikki on vielä juomatta. Että mä teen tämän video ja keitän aamukahvit. Sitten pinaattia ohukaasia. Niitä tykkään syödä paljolti. Sitten perusalaattia. Ei ollut atria, niin piti ostaa tätä näin. Sitten irtokarkkia. En muista paljon tässä nyt. No, me saadaan tosta katsottu, mutta tänni hinta oli 5,50, niin kuin kilohinta, niin katsotaan nyt paljon täällä sitten on. No siellä on se pikkasen päälle 0,5 kiloa. Saa katsoa illasia jalkapalloja ja syödä karkkia. Sitten 3 tomaattia. Pizzan pohja. Ajattelin tänään tehdä pizzaa. Monta tässä on edes kattonut? 4 varmaan. 4, joo. Sitten Rikille herkkutikkuja. 2 tällaista, eli niin 16 kappalta. Vaikka sanonkin, että pitäisi suomalaista suosia, mutta huonosti oli suomalaista pizzajuustoa tarjolla, niin osin Milbon ja muistetaan sitä latvialaista vai liettualaista vai virolaista. Joo, no. Joo, jostakin. Ei suomalaista ainakaan. Sitten 3 pussia mustikoota. 4900 grammaa. Sitten ostin tällaisia pinaattilättykuution. Siihen mä nyt ehkä niitä kananmunia nyt keitän, jos muistan. Sitten vittu perse limsaa. Laitti limsana tommosta. Sitten töihin vissyä, kun niin kauhean kuuma, niin pitää vähän muutakin juoda kuin vettä, niin tässäkin on vähän suolaa, niin. Sitten tämmöstä fokkityylistä ruokaa. Sitten ihan normi härkis. Siinäpä se ihan ok setit. Aina Lidlissä kun käy, niin joutuu vähän soveltamaan, kun sieltä ei ihan kaikkia tuotteita löydy. Että olisin kovasti halunnut ostaa Hartsportti sitä juomajauhetta, mutta sitäpä ei ollut siellä, niin jäi ostamatta. Mutta
Näillä setellä mennään tänään. Katsotaan tätä rikipoikaa. Jaha, tiskatakki sais. Rikipoikaa täällä. Ja toi rikilläkin korvat sitten parantunut, kun lääkekuuri otettu. Ja lääkekuuri otettu ja parannuttu. Niin. Riki oli mukana kaupassa. Nyt on, ei niin kauhean kuuma ollutkaan, kun oli vähän vettä sato tuossa, kun herättiin. Tämä Rikikin sai olla autoskin, ettei tarvinnut yksin jäädä kotia. Mutta ei muuta. Katsellaan taas joskus. Moikka moi!